Kaadet, laitan sen näin hiukan vinoon. Aika tulee. Ehkä korjaa. Laitan sen suoraan. Tää on aika helppo. Puhudas. Tää. Joku 10 kappaletta. Tekee tuki tohon. Käsi tulee tohon ja sit se heilahtaa näin. Ja tää käsi heilahtaa rennosti takapuolen taakse. Tämä. Sitten mä teinkin päinvastoin. Lapun tähän. Toinen tähän. Kierto. Mä otan vaikka näinkin. Se on helppo. Tuettuna. Takaisin. Ja se näyttää täältä. Kierto. Ja toi pää tulla mukana. Tää 12. Sama toinen puoli. Siinä. Okei, suosittelen 12 toistoa. Kädet tähän, jalat tähän ja lähden tekemään täällä. Pelkästään tää alas, takaisin, alas. Tää 12. Sen jälkeen näin. Polvet suoraksi, kantapää, päkkiä, kantapää, päkkiä, kantapää, päkkiä. Tää 12. Sen jälkeen otan kahden. Voin laittaa vaikka tuohon ekana. Tästä 3. Voi ottaa 4:llekin riittää 12. Sen jälkeen siirrä hiukan sivuun. Tästä 12. Ja sitten sama uudestaan. Jalka vasempaan reunaan. Vasen jalka oikein tulee tänne puolelle. Tulee kierto. Tässä voi katsoa, että polvi, jalkaterä täällä kulkee tuosta vähän samaa linjaa, että se ei kovin paljon mene sivulle. Jos on jäykkä, niin se riittää, että tulee vaan tuonne kädessä takaisin. Tässä toi 12. Ja sen jälkeen se voisi olla tuon katsotaan sisäpuolella, niin hetki olla tässä varmaan. Tämä pakottaa rintarangan nyt auki. Tuo ylärintarangan. Tänne. Kiitoksia. No, kun Mika tehnyt tuon lantojen heilatuksen, niin sitten mä tekisin näin vielä. Mika laittaisin tän tähän. Ja kun olen tehnyt tän liikkeen, eli polvet aika suorana. Lopuksi tulee koukku. Ja sitten tähän hetkeksi voimakuu. Ja sitten kädet tuonne sivuun. Pää tulee, mä lähtisin tekemään tätä. Tulee alas, ylös, alas, ylös, alas, ylös. Tää. Kiitos. Okei, tää on yhtä alempana. Kantapää ja nyt tässä päkiä. Nyt tulee kunnon kaari. Eli tää on se toimisto, mikä on vastapuoli, mikä on toimistossa. Lisäksi tää ottaa venyttää vahvasti neljä etuosaa. Kädet tähän saa maksimaalisen niin faskia-tyyppisen venytyksen tänne kevennettynä ja ovettuna. Kiitoksia. Reiden takaosaharjoitusta. Yksi toiminnallinen reiden takaosaharjoitus. Mä saan tuki tästä ja teen lonkan ja polven samanaikaisen koukistuksen. Tukijalka voi nousta joko kantapää tai sitten ei nouse. Pystyy ottaa nopeuden. Tai jos haluaa puhtaan reiden takaosa, tuki ja kontakti tuohon. Täältä tulee hyvin tuo alkuosa. Mä pidän tätä toiminnallista, jos tulee lonkan polven samanaikainen, niin parempana. Kiitoksia. Laittakaa jako.